Hei jätkä, mulla olisi semmoinen biisi-idea, siis semmoinen aihe on ihan, että ootas hetkinen, mä hyräilen sen. No. Titta tida titta titta da titta tida titta ta. Miltä se toi kuulostaisi? Tota laulajahasusta ei tuu, mutta no, mikä toi rytmi oli? Niin, titta tida titta. No semmoinen vähän epämääräinen, mutta siis silleen, että saatteko sitä tosta jotain aikaa? Vedään tää epämääräinen rytmi. Okei. Okay. Entä toi melodia? Titta titta tida titta ta. Titta, joo just noin. Titta tida titta ta, just noin. Joo. Okei. Okay. Ja tota. Tota. Miten te lähdette purkamaan biisiä? Tuommoista sävel-aihiota, mitä me teille tarjosin esimerkiksi. Me vaan soitetaan me jotain ja sitten katsotaan, niinku miten hatusta tulee. Vaan, että bassolinjaa vetämään tuossa noin. Sitten niin. Sit siihen tulee päälle noin suunnittelu. Niin kun mä lähdin jotain vetää tuommoista. Sitten mä kuvittelen, että tuohon tulee jotain kitaraa päälle. Pitää vaan niinku yrittää miettiä niinku kokonaisuutta heti, kun tällä tavalla vetää. Mä lähinnä seuraan rytmejä ja toivon, että joks tää kohta loppuisi. Ei vaan, kyllä siinä niinku tulee katsottua. Sanotaan, että sit jos tulee joku kohta, ettei kuule, että esimerkiksi mun tulee rummut liian kovaa luureesta tai jotain, niin sit mä lähinnä niinku katon. Mä seuraan niinku liikkeitä ja sit kommunikoidaan silleen, että Panu kattoo mua, mutta mä katon tonne toisaalle. Käykö teille useasti näin, että tulee tämmöisiä vierailijoita, niin sanoo, että hei, nyt pitäisi saada biisi tästä näin, tämä on tälle, että kova homma. Niin. Me soitetaan kaksistaan niin monessakin bändissä, me tehdään tällä niin kuin rumpu- ja bassopohja, että yleensä joutuu niin kuin opettelemaan biisit tosi nopeasti, kun tulee vaan uusi kappale ja kumpikaan ei osaa lukea nuotteja, niin joutuu korvakuulolta vetämään, niin siitä se on vähän kehittynyt, että pystyy niin kuin korvakuulolta heittämään vähän mitä vaan. Mehän ei ole niinku, tää Ladas-bändi ei ole niinku treenannut käytännössä ikinä. Mm. Eli ainoa mitä me on soitettu, niin me on soitettu suoraan levylle. Me vedetään vaan, että mitä tulee niinku mieleen. Mikä on seuraava musiikillinen kehitysaste Schwarzen Ladas-orkesterilla? Ei tästä ole muuta kuin taantuma enää jäljellä. Erkki Junkkarisen jalanjälki. Siinä teille taas uusi korvamato.